la riscaran sorteo. Para una oportunidad extra. Oiga, Settis puttaa ku taikku boksarin potku. Jengi ihmettelee monttu auki missä johtuu. Siksi ei tuu menee, riimivihkon kannet kiinni. Mä pystyn perustelee, ette tuu vanhempiini. Kukkalan kotikulmien kolima kasvatti. Parhaiten oppinut kanta pään kautta varmasti. Se ette nähnyt vaivaa, et saanut tää etenee. Kauan sitten aloin tekee ja panosta tähän edelleen. Pöytälaatikot ja boksit täytyy rustatusta matskusta. Luonnostelmi sketsejä tussattunna passulla. Olla taidot jo halussa heti aikojen alusta. Ilman hakua ammutaan tavut niinku harppuna. Tuosta tulee, tuotosta enemmän tuotossa tulee mitä tulee. Tää tulee meille luonnostaan. Talteen ideoita, keloja ja visioita. Keskeneräisiä projekteja koittanut valmiiksi hoitaa. Joo riimit niin et niihin ei jää petraamisen varaa. Sillä tavalla saa varmana biisit ajallaan kasaan. Jos mitta tulee täyteen ku desilinen jauhoja, on syytä pitää jonkun aikaa luova tauko. Tauotta haudotaan mitä nauhalle lauotaan. Sillä me ei suostutta. Mitä mautonta nauhoittaa. Olis vähättely sanoa ettei olla räväytetty. On tätä tehty paljon, siksi tuu tähän pettyy. Koska täällä päin tää ei oo ainoastaan musa, vaan elämäntyyli ja kulttuuri, joka futtaa lujaa. Pinot tai vihkoi, joissa sivu täynnä linjoi. Kirjoitti niitä jo silloin ennen kuin oli 15. Koita järjestää asiat semmi helposti. Elää ja oleilla mahdollisimman rennosti. Jo pentuna sen opi, et kun meen kotiin heittäydy olkarin sohvalle veltoksi. Hidastan tempooni, jotta voin keskittyä biiseihin ja ideoihin, joita on keksitty. Makoilusta huolimatta hommat edistyy. Ja painopisteenä ainoastaan jatkuva kehitys. Koko ajan löytyy ajateltavaa, en alla stressaa, vaan pist kasan sana kerrallaan. Ollaan tutut naamapähteistä ja open micista. Pitää tehdä sitä mikä tuntuu oikeanlaiselta ja ominaiselta. Ei liian vaikealta eikä meidän tarvi alkaa kaivella aiheita. Motivaatio kasvaa linjalta, siksi kirjoittais koita sanoa niskalimassa rimmata. On viisasta istahtaa silloin alas, jos tuntuu vähänkään kiinnostavaa alkaa kirjoittamaan. Levyt valmistuu ajalla, ei niitä pidä kiirehtiä. Bareihin keikkaile, kuka lähtee DJ:ksi? Vaikka olla tunnettu, hyökätään puskista ku tiikeri. Levy ulos, siinä on jotain konkreettista viimeinkin. Edustamaan mihin vaan, ei oo välipaikka kunnalla. Meidän performanssi on mikrofonit purnata. Ennen sitä muutama huurteinen tuplana, artisti ei maksa, siksi ei tarvi rahaa tuhlata. Kaupungin hoppi on hyväs murrosvaiheessa. Selvästikin enemmän ja tekoja ku aikeita. Täällä hommat rullaa raiteillaan Suomen kovimpi style ja oma hottoma vaikea tätä kaikkea vaimentaa. Tietää miten pidetään lippu korkealla. Läpät luistaa kun ne ois valeltu liukuvoiteella. Hip-hop läsnä päivittäisessä elämässä. Ala-aste vikalla luokalla aloin räppää. Eittämättä sanakaan lisäämättä. Näillä näytöillä ansaitsee juomia lisäks käspää. Joo, eiköhän tää ollut tässä.